Miki Liukkosen romaani Vierastila julkaistiin postuumisti maanantaina 18.9. Ennakkokysyntä on ollut suurta, mikä oli odotettavissa kirjailijan heinäkuisen kuoleman jälkeen. Esimerkiksi Suomalainen kirjakauppa kertoo nettisivuillaan painoksen olevan loppu ja täydennystä saadaan odottaa lokakuun alkupuolelle. Liukkosen teokset ovat olleet tapauksia jo kirjailijan eläessä ja hänen omintakeinen kirjoitustyylinsä vetoaa ihmisiin. Mä jotenkin tykkään siitä samanaikaisesta raakuudesta ja herkkyydestä. Joo, muuhun resonoi kanssa se semmoinen tavallaan se ajatuksen juoksu ja semmoinen rönsyilevyys siinä ihan vaan niissä teksteissä ja siinä olemisessa. Rosebud Booksin toimitusjohtaja Hannu Paloviidan mukaan kirja ostetaan usein lahjaksi. Ostajakunnassa on havaittavissa hienoisia muutoksia kirjailijan kuoleman jälkeen. Nuorten kohdalla tuli selvästi muutos, että niitä oli Liukkos-asiakkaisiin verrattuna enemmän. Kirja on hyvä lahjaesine, niin tämän kerran kohdalla taas tullaan hakemaan varmaan paljon enemmän itselle ja paljon enemmän sen sisällön vuoksi, eikä ajatuksena, että tämä annetaan kohta pois.